Joo, kiitoksia panelisteille, että nyt on tosiaan aikaa keskustelulle, kysymyksille, niille, jotka katsoo internetin välityksellä, niin kysymyksiä voi lähettää tosiaan myös sitä kautta, itse asiassa on tullutkin jo, mutta otetaan vaikka tässä pari kysymystä täältä yleisöstä. Tässä, jos pyydän, että esittelette itsenne ja käytätte mikrofonia, niin sitten kuuluu myös sinne kotikatsomoihin niin sanotusti. Kiitos. Mun nimi on Antti Kuosmanen. Olen ulkoministeriöstä. En tiedä, tämä on ehkä enemmän niin kuin omaa kommentointia kuin kysymysten, varsinkaan kunnioittavien kysymysten esittämistä puhujille, mutta mulla olisi kolme pointtia, jotka ei nyt tällä kertaa johdu siitä, että meillä oli aikanaan valtiomies, joka tällaista retoriikkaa käytti. Ensimmäinen liittyy tähän Mikael Matliinin esitykseen. Mä olen hyvin iloinen, että hän päätti sen niin kuin päätti, koska minulla on usein semmoinen tunne, että varsinkin ekonomistit ovat taipumukseltaan sellaisia, että he käsittelevät Kiinaa ikään kuin se olisi mikä tahansa valtio. Tuommoinen vähän erityinen markkinatalous, mutta markkinatalous kuitenkin. Mutta ei se ole, vaan se on leninistisen kommunistipuolueen johtama valtio edelleen, jolla on leninistinen maailmankäsitys. Ja siitä syystä kaikki, mikä on, kaikki muu on alisteista tälle. Ja se hallitsee maataan käyttämällä hyväksi myös markkinamekanismia, koska se oppi päinvastoin kuin veljespuolueensa naapurimaassa, että se vaihtoehto, eli komentotalous, keskussuunnittelu ei toimi. Mutta se ei anna, niin kuin ei minkään muunkaan asian, uhata valtaansa. Ja tuo Trumpin Taiwan juttu, se on todella siis hälyttävä, koska minun käsitys on oman kokemuksen perusteella, että juuri mikään asia ei ole niin ytimessä Kiinan kommunistipuolueen vallan legitimoinnin kannalta siinä omassa maassa kuin tämä kysymys. Muuten sitten kannattaa muistaa tässä nykyisessä tilanteessa, ja viitaan tässä myös Jouko Rautavan esitykseen tästä BKT-kasvutavoitteen harhaisuudesta, että se on asetettu siitä syystä, että BKT kasvaisi kaksinkertaiseksi vuodesta 2010 vuoteen 2020. Ja miksi näin? No siihen on varmaan monia syitä, koska se on jatkumoa aikaisemmin asetetuille tavoitteille. Mutta vuonna 2021 Kiinan kommunistipuolue täyttää 100 vuotta, ja se on yksi niistä tärkeistä paaluista, jotka on asetettu vuosikymmeniä sitten Kiinan niin kuin pitkän tähtäimen kehitystavoitteiden kannalta. Ja siellä taustalla on jo niin kuin hämöttämässä se vihon viimeinen vuosimäärä 2049, jolloin Kiinan kansantasavalta täyttää 100 vuotta, ja jolloin Kiina pitäisi kommunistipuolueen unelman tai idean valossa olla kaikin puolin kehittynyt yhteiskunta, vauras ja tietysti myös maailman mahti. Ja sitä paitsi on vielä yksi kolmaskin vuosiluku, joka tässä kannattaa muistaa, ja se on vuosi 2017, joka on kommunistisen puolueen seuraava vuosikokouksen, tai mikä se on nimeltään, puoluekokouksen vuosi, jota silmällä pitäen ilmiselvästi on jo asemiin ajaminen ollut jonkun aikaa käynnissä, ja vaikka Kiinassa ei sisäpolitiikkaa ole siinä mielessä, kun me sen ymmärrämme, niin kyllä siellä silti sisäpolitiikkaa on jossakin verhojen takana, ja kovaa politiikkaa onkin. Kaksi muuta kommenttia, koitan päästä tässä hyvin lyhyellä. Tämä markkinataloustatuus. Silloin kun se Kiinan WTO-jäsenyyden neuvottelutuloksen osana asetettiin, sillä annettiin 15 vuoden siirtymäkausia. Minä muistan kyllä niiltä ajoilta, että silloin sitä pidettiin enemmän tai vähemmän siis siirtymäkautena, jonka päättyessä se ilman muuta sitten kuuluu Kiinalle. Kaikki eivät kyllä ilmeisesti koskaan niin kuin omassa mielessään näin ajatelleet, ja jo varsin pian sen jälkeen alkoi esiintyä näkemyksiä, että ei se nyt ihan tule niin kuin manulle illallinen. Minulle on vakuuttanut EU-komission entinen polkumyyntiosaston päällikkö, että on aivan yhdentekevää, myönnetäänkö markkinataloustatus vai ei polkumyyntimarginaalin laskemisessa, jota se itse asiassa teknisesti tarkoittaa.
sillä ei ole mitään väliä. Aina voidaan, jos halutaan, tullit lyödä päälle, oli markkinatalousstatus tai ei. Nyt tilanne on muuttunut viime aikoina siitä syystä, että varsinkin terästuotannon ylikapasiteetin takia Kiina on sitä tunkenut maailmalle halpaa hintaan. Ja tämä poliittinen niin kuin mieliala Kiinaa vastaan on tässä asiassa ja muutenkin muuttunut huonommaksi. Sä kysyit siitä, että mikä mahtaa olla nykyinen tilanne. En minäkään sitä kokonaan tiedä, mutta käsittääkseni tai minun tietoni mukaan komissio on jo tehnyt esityksen polkumyynti tämän asetuksen tai sen lainsäädännön muuttamiseksi EU:ssa niin, että luovutaan koko markkinatalouskäsitteestä. Kierretään, siis vältetään, mutta ei tietenkään luovuta polkumyyntitullien asettamisesta. Se tapahtuisi vain erilaisten teknisten kriteerien perusteella. Viimeiseksi tämä TPP-sopimus. Minulla on vähän eri käsitys kuin Jouko Rautavalla siitä, olisiko se ollut hyödyllinen Kiinalle vai ei. Ekonomistisessa mielessä varmaan kyllä sikäli, että jos sillä olisi ollut myönteisiä dynaamisia vaikutuksia kauppaan ja investointeihin ja talouskasvuun niissä maissa, jotka siihen sopimukseen olisivat kuuluneet, niin olisi epäsuorasti varmaan Kiinaakin hyödyttänyt. Mutta tämä sopimus, niin kuin monet muutkin asiat, on myös ollut instrumentti laajempien strategisten päämäärien ajamisessa Yhdysvaltain niin sanottu pivot to Asia, eikä konkretisoitu juuri tässä asiassa. Ja kun Trump nyt ilmoitti, että hän ei sitä ratifioi tai anna sitä ratifioida, niin silloin se merkitsee myös tämän politiikan tavallaan raunioittamista. Minä en ymmärrä, minkä takia hän tämmöisen tekee, mutta niin, luultavasti siitä syystä, että hänellä on tämä kapea käsitys siitä, mikä on ollut sen ja vastaavien sopimusten vaikutus siihen väestöosaan, josta hän kannatuksensa veti. Mutta Kiinalla on vaihtoehtoja tarjolla, kaksikin sopimusta, joissa taas Yhdysvallat oli suljettu pois. Ja siinä mielessä mä kyllä en niin itsestäänselvänä pitäisi, että tämä sopimus olisi hyödyttänyt Kiinaa. Päinvastoin se, että sitä ei tule hyödyttämään Kiinaa, ainakin jos Kiina pystyy käyttämään hyväkseen ne poliittiset ja taloudelliset mahdollisuudet, jotka tästä koituu. Anteeksi, että puhuin näin pitkään. Kiitos, ei se mitään. Joo, kommentti. Tässä on itse asiassa netin kautta tullut kysymys, joka liittyy suoraan tähän kasvutavoitteeseen ja Kiinan kommunistisen puolueen 100-vuotisjuhlaan. Täällä kysytään suoraan, että kuinka realistisena pidätte, että tämä kasvutavoite, siis per capita BKT kaksinkertaistaminen 2010-2020, kuinka realistinen tavoite se on. Mutta otetaan eka Joukolla oli ensin käsi ylhäällä ja sitten... Tähän viimeiseen kohtaan, eli TPP:hen. Mun näkökulma, kun mä sanoin, että mä en usko, että Kiinalle avautuu tästä niin kuin sillä tavalla hyödynnettävä tilaisuus, niin liittyy nimenomaan tähän talouteen, talouskasvuun. Mä näen, että se TPP, siinä on kuitenkin 7 vuotta tehtiin töitä, ja se olisi vienyt monia asioita eteenpäin, jotka olisi todennäköisesti hyödyttänyt maailmantalouden kasvua ja sitä kautta Kiinan kasvua. Mun näkökulma oli puhtaasti taloudellinen, niin kuin toit esillekin. Tämän kasvutavoitteen osalta, kuinka realistinen se on? Meidän näkemyksen mukaan Kiinan, mikä tulee esille näissä meidän ennusteissa, Kiinan kannalta olisi ja sen talouskasvun kestävyyden kannalta olisi parempi, että luovuttaisiin nimenomaan tällaisista niin kuin numerollisista tavoitteista vaan ja keskityttäisiin niihin fundamentteihin siellä taloudessa. Eli tällä hetkellä, jos työllisyystilanne kestää hitaamman kasvun, niin sopii kysyä, että minkä takia elvytetään, jos se elvyttäminen tarkoittaa sitä suurimman ongelman pahenemista, eli velkatasojen kasvua. Eli me nähdään, että tämä kysymys kestävän kasvun näkökulmasta, me ollaan todella huolestuneita, niin kuin tästä varmaan on tullut esille, tästä velkaantumisesta, ja me nähdään, että sitä ei kannata, talouskasvua ei kannata yrittää pitää yllä millä hinnalla tahansa, ja se hinta liittyy nimenomaan tähän velkaantumiseen ja siihen liittyviin riskeihin.
Okei, Mikael. Joo, pakko sanoa heti perään, että taitaa oikeastaan kompata tässä Kuosmisen kommenttia, eli tämä TPP Yhdysvaltain näkökulmasta, niin siinähän ei kai koskaan ollut päällimmäisenä kysymys kaupasta, vaan enemmänkin niin kuin vastaveto Kiinan nousulle, ja siinä mielessä mä olen kyllä enemmän tuolla linjalla, että jos lähtökohta on se, että se on enemmän tämmöinen poliittinen vastaveto, joka nyt ilmeisesti on kaiken lisäksi vielä kaatumassa, niin en tiedä, että miten se voidaan nähdä niin kuin Kiinalle hyvänä asiana. Sitten vielä lyhyt kommentti tuosta Trumpin Taiwan kommentista, niin tässä kiinnostavasti on semmoinen tilanne, että tämä vetohan ei välttämättä ollut edes Taiwanin kannalta hyvä asia, koska jos ajatellaan vähän pidemmälle, jos Taiwanista tulee kauppatavaraa Kiinan ja Yhdysvaltain suhteesta, ja meillä on tämmöinen presidentti, joka tykkää tehdä diilejä, niin voidaan helposti kuvitella tilanne, jossa tehdään hyvä diili Taiwanista, jossa Taiwan saa mennä. Juuri näin. Sitten onko siellä? Ilkka Luoma ympäristöteollisuudesta ja Peking Mentukuu kaupungin ympäristöneuvonantaja. Tuosta velasta, kuten hyvin huomattiin, ja harmiksemme taas media ei ole huomannut, että kiinalaisten velka on hyvin pitkälle omaa sisäistä kotimaista velkaa, niin tuosta juontuu sitten lisäkysymys, että kuinka paljon kiinalaiset on saapaa ulkomailta, eli mitkä ovat niitä suurimpia velallisia Kiinan suuntaan. Eli katsottaisiin niin kuin velkasuhdetta sisään ja ulos. Kiitos. En muista suoraan niitä lukuja, mutta että jos me katsotaan esimerkiksi valuuttavaran osalta, niin siellä on se 3000 miljardia taalaa, joka on Kiinan saamisia muilta mailta, ja siitähän suuri osa on, ehkä reilu miljardi on sitten Yhdysvalloilta. Mutta että nämä valuuttavarannat on toisen tyyppisiä. Eli ne on, valuuttavarannat yleensä katsotaan sitä, että se on turvaa ulkoisen maksuvalmiuden. Ja ne on siinä mielessä niin kuin siihen rahoitusjärjestelmään liittyvä kysymys, ja niitä ei voi ehkä niputtaa. Ja ylipäätäänkään mä en tiedä, kuinka mielekästä on rupea niputtamaan tällaisia aggregaattisummia keskenään. Eli jos yrityksellä on velkaa jonnekin, niin se on yrityksen velkaa, tai jos sillä on saamista jostain, on se kotimaasta tai ulkomaista, se on yrityksen saamista, eikä ne keskenäiset, ei niitä keskenäisiä velkoja siinä mielessä voi niin kuin kovin helposti netottaa. Toki ne niin kuin makrotaloudessa näkee, että jos joku maa on rajusti velkaantunut ulospäin, niin sillä on ongelmia, jos tulee kriisitilanne. Ja toisaalta, jos on paljon ulkomaisia saamisia, niin sit todennäköisesti talous on sillä tavalla hoidettu, että se tilanne on myös niin kuin vakaampi jo alun perin. Että en osaa suoraan sanoa, että kuinka paljon niin kuin muita saamisia kiinalaisyrityksillä on, mutta sehän kasvaa koko ajan. Me ollaan nähty esimerkiksi suorat sijoitukset. Tänä vuonna suorat sijoitukset Kiinasta ulos on ollut suuremmat kuin suorat sijoitukset Kiinaan. Riikka Nuutilainen tulee kertomaan tästä tarkemmin. Eli tässä mielessä se tilanne on ainakin niin kuin tasapainottunut. Joo, tähän voisi ehkä vielä sen verran, että tuossa mun esityksessä on vähän tätä aihetta sivutaan. Kyllä Kiina kansantaloutena on, sillä on enemmän saamisia ulkoa, vaikka jätettäisiin se valuuttavaranto niin kuin pois. Varsinkin kun otetaan se valuuttavaranto mukaan, mutta myös nyt viimeisen kahden vuoden aikana etenkin kiinalaisten yritysten saamiset, siis mukaan lukien suorat sijoitukset ulkomaille on kasvanut erittäin merkittävästi. Mutta siinä on se ei välttämättä silti auta siihen kotimaiseen velkaongelmaan. Okei, onko vielä kysymyksiä? Jos ei, niin täällä oli yksi kysymys oli vielä tuolta netin kautta. Tämä on oikeastaan joukolle, että jos Kiinan julkisen sektorin alijäämä on ollut 10% BKT:stä jonkin aikaa, niin miten se sitten rahoitetaan? Missä se näkyy sitten se toinen puoli?
No itse asiassa se ero tulee just sitä, se näkemys siitä erosta, mikä on virallinen, tämä ehkä 3% tällä hetkellä, ja tämä arvio 10% tulee siitä, että maan myynti esimerkiksi, ja tällä myyntiin liittyvät tulot, ne lasketaan rahoitusoperaatioksi normaalisti. Eli se tulee nimenomaan, se on tavallaan tämmöinen rahoitukseen liittyvä ero käsitteissä. Okei, selvä. Ja kuten tosiaan tiedämme, niin Kiinan alueelle käytännössä nimenomaan maan myynti on se ylivoimaisesti tärkein tulonlähde. Koska nyt ei ihan heti ole kysymyksiä, vaan jatkaa keskustelua tuossa kahvitauolla ja jatketaan sitten esityksillä tasan kello 11. Kiitoksia.